olen Saara Reijonen ja toimin Netvisor-kouluttajana. Tulevilla videoilla tulen läpikäymään palkanlaskennan eri osioita Netvisorissa. Tällä videolla käsittelen palkkalajeja. Tässä esimerkissä tulen luomaan 3 eri palkkalajia, jotka liitän lopuksi yhteen. Kaikilla palkkalajeilla käytän eri lähdettä. Tämän esimerkkipalkkalajin avulla käsitellään lounasseteleitä palkanlaskennassa. Aloitetaan palkkalajin luominen kohdasta palkat ja palkkamallien hallinta. Valitaan kaavat sen palkkamallin osalta, jota ollaan käsittelemässä. Valitaan lisää uusi palkkalaji ja liitä palkkamalliin. Luon ensimmäisenä palkkalajin, jolla määrittelemme lounassetelin arvon. Valitaan ryhmäksi vähennykset ja palkkalistan ryhmäksi ei huomioida, sillä arvopalkkalajia ei tule tulostua palkkalistalle. Lähteeksi valitaan yrityksen perustiedot. Yksikköä tai tulolajia ei ole syytä valita, sillä kyseessä ei ole palkkatietoilmoituksella annettava tieto. Myöskin lisäasetuksista poiston valinnat näytetään raportilla ja maksetaan rahana kohtien osalta, sillä ehdot eivät täyty. Kirjanpidon tilejä ei tule asettaa, sillä arvopalkkalajia ei kirjata kirjanpitoon. Linkitys maksetaan palkkalajiin on myös syytä poistaa. Nyt käymme määrittelemässä palkkalajille arvon. Koska lähteenä on yrityksen perustiedot, löytyy palkkalajin arvon määrityskohdasta palkat, palkanlaskennan asetukset. Määrittelen arvoksi 7,5 € ja tallennan. Seuraavaksi luomme palkkalajin, jolla määrittelemme lounasseteleiden määrän. Palataan palkkamallien hallintaan ja kuukausipalkkalaisten kaavoihin. Aloitetaan uuden palkkalajin luominen kohdasta lisää uusi palkkalaji ja liitä palkkamalliin. Ryhmäksi valitaan jälleen vähennykset ja palkkalistan ryhmäksi ei huomioida, sillä tätäkään palkkalajia ei tule näkyä palkkalistauksessa. Lähteeksi valitsemme palkkajaksokohtaisen kirjauksen. Tämä tarkoittaa, että tiedon voi syöttää suoraan palkkalaskemalle, mutta myös työajan kirjauksen kautta. Ota siis huomioon, että palkkalajin tulee olla sellainen, jota palkansaaja voi itse kirjata tietona palkanlaskentaan. Samoin kuin arvoa määriteltäessä, myöskään nyt emme valitse yksikköä ja tulolajia, emmekä lisäasetuksen kohtia, jotka eivät täyty. Kirjanpidon tilit ja linkityksen voimme samoin perustein jättää asettamatta. Työaikapuolella tätä palkkalajia käytetään palkansaajan työajankirjausnäkymässä kohdassa palkkajaksokohtaiset kirjausrivit. Listaukseen tulostuvat kaikki palkkalajit, joiden lähteeksi on valittu palkkajaksokohtainen kirjaus. Jatketaan palkkamallien luomista. Tehdään viimeisenä palkkalaji, jolla lounassetelit muodostuvat palkkalaskelmalle. Palataan jälleen palkkamallin kaavoihin ja lisätään uusi palkkalaji. Ryhmänä käytämme jälleen vähennyksiä, mutta tällä kertaa määrittelemme myös palkkalisten ryhmään muut vähennykset. Lähteenä käytämme käyttäjän kaavaa, sillä tulemme seuraavassa vaiheessa kirjoittamaan tälle kaavan. Tällä kertaa valitsemme myös tulolajin, sillä tämä on tulorekisteriin ilmoitettava tieto. Ravintoedun lisätietovalinta päivittyy automaattisesti, joten mikäli ravintoedusta peritty korvaus ei vastaa verotusarvoa, huomaa poistaa valinta. Vakuutuskäsittelyyn ei voida tehdä muutoksia, sillä se määrittyy valitun tulolajin perusteella. Lisäasetukset kohdasta poistetaan maksetaan rahana valinta, sillä kyseessä on vähennys. Tällä kertaa meidän tulee huomioida myös kirjanpidon tilit, sillä kyseessä on kirjanpitoon kirjattava kulu. Samoin jätämme linkityksen voimaan, sillä palkkalajin tulee laskettua mukaan maksetaan palkkalajin kaavaa.
Koska valittuna oli käyttäjän kaava, muodostuu automaattisesti palkkalajin kaavanäkymä. Kirjoitamme halutun kaavan seuraavaan näkymään. Kun palkkalajit ovat valmiina, on syytä käydä muotoiluvälilehdellä hallinnoimassa palkkalaskelman ulkoasua. Arvon ja lounasseteleiden määrän voimme halutessamme poistaa kokonaan näkyvistä palkkalaskelmalta ja lounassetelit siirtää haluamaamme kohtaan. Otathan huomioon, että mikäli vastaavat palkkalajit halutaan saada toiselle palkkamallille, ei niitä tarvitse luoda uudelleen, vaan löydämme valmiit jo luodut palkkalajit palkkamallin kaavojen alta listauksesta. Mennään toisen palkkamallin kaavoihin ja lisätään haluttu palkkalaji listauksesta. Tehdään vastaava kaava myös tälle palkkamallille ja liitetään samalla palkkamallin kaavoihin myös arvopalkkalajit. Nyt sama lounaskäsittely on käytössä molemmilla palkkamalleilla.